se alkaa tosiaan. Tehän on päällä jo. Onko vai? Joo. Älä viitti. Tosiaan tänään testissä tämmösiä sepukurkkuja. En tiedä mitä nämä on, mutta keitetään niitä vähän kastikkeen kerran. Saa tonne vähän vettä. Se on varmaan ihan riittävästi. Sitten. Ai niin, tässä on mua. Saa. Tästä tulee mahtava video taas vaihteeksi. Tulee. Eikö se ole keskellä melkein? Ne on aika samaan kokoisia. Mä veikkaan siihen. Tää ne sinne. Onko ne liian isoa? En mä voi tietää. Nyt siellä on vettä. Laitetaan tätä ainakin poikulkusta, ei siitä voi paha tulla. Tää on kyllä ihan täys vettä, jumalauta. Olisiko noistakin tarvinnut ottaa noin päätien? Otetaan. Noin. Chillisti. Vois ottaa tästä tämmösen pikkukuvaan sit siihen videoon tiedäks. Noin. Nyt sit tulee vielä. Sitten meillä on tämmöset Bring the Pain jotain suosingoita, mitä tää on. Mut kokeillaan, jos nää nyt lähtis. Pipis tohon. Ota. Onks se vahva edes? Ei. Ei vai. Maistetaan. Okei. Okay. Kaikki onko? Herkku, eikö oikein? Ei vitu, tää on hyvin saatana. Onks tää vaito? Täällä on voita. Laivariini, varas voida. Voida. Tää meidän vesi ei jostain syystä kiehu. Laitetaan nää kurkut vielä sekunniks pois. Jos se meidän vesi lähtis vaikka kiehumaan. Hyvin saatana toi on kamalaita vaan. Alas nyt vittu poreilemaan se. Oikein vähän paineet tulee vaan kun. Okei, kun se kiinni. Ei se nyt niin paha oo. Toi on ihan kamalaa soosia. 6/5. Mä suosittelen jokaiselle Jonnelle sitä. Ainakin nenää aukeaa. Nyt mä en tarvi enää mitään nasovälineitä. Missä oli sitä? Mun ainoa probleema on se, että mun alkaa huulee vähän ottaa. Ja mä kultutun kielen. Mä oon käyttänyt niin paljon denssiä, ettei tunnu huulessa enää mikään. Oi nyt se kielu, heitetään kurkku sinne. Okei, heitetään toinen. Heitä toivia sinne sisään. No en mä nyt, mun räkäpä päälle. Hyi vittu! Ei vaan suodata toi ton suodattimen kautta. Joo. Okei, chillisti ja laiteta tänne hirveästi kamaa, koska tää näyttää siltä, että on vähän rikki tän meidän vedenkeitin. Se ei mennä aika lämpää. Ai se meni pois päältä. Päädyinkö mä sen pois päältä? Laitoin vai? Joo. Okei, no sit mä en yhtään ihmettele. Depression. Mikä meillä on ollut siinä päällä? Missä se on?
Laitaan se lautanen. ei se oikein auta meitä. Pist tuo. Ja tuo. Tämä en mä usko. Oi ihana tuoksu tulee näistä kurpuista. Tosiaan pitäisikö meidän flexata, Jonas? Pitäisikö meidän flexata? Näin erittäin kauniilla kuulokkailla. On laittanut tätä kukkaa. Mä vastaan ne kuulokkeet sieltä jostain. No perkele. Onko pakko? Oo. Kyllä kuule. No niin, siitä niin. Kaikille kansalle. Me ei tyydytä mihinkään 20 hankkeessa kokkiin. Oliko se ikkunan takaa? Joku oli varmaan. No vittu niin. Ei joku meni. Voiko näistä tulla ihan kamalia? Joo. Tuleeko näistä ihan kamalia? Joo. Mä en uskoa koskea tuolla laitteeseen enää käsi. Näyttää mennään sen verran urjat kuulta, että laitetaan vielä vähän lisää ainetta. Okei, meidän liemi alkaa olla ihan eri väristä kuin... Oi vittu, tää tuo... Tää haju... Tää tuoksuu niinku keitettyyn. Tää kurkku. Tää tuoksuu enemmän tuota sakeli tulisilta kastikkilta. Se on enemmän sen hajoinen. Okei, tää tuoksuu. Helvetti. Okei, chillisti. Katsotaan, meillä on tää tassi. Vedetään siihen vähän... Yi, saatat tätä haisee paljon. Yi, helvetti. Mulla on kaksi samanlaista tassia täällä. No toinen on Vesa. Onnee, Vesa. Vesa, ei mitään onnea sulle, hei. Se on hyvä tommoista. Ei, oi onnea. Mä olin kameramiehenä, niin vedän mukaan tässä. Sitten me vedetään Vesa vielä sotiin tota... Ihme soosi. Okei, chillisti. Okei. Mutta pistetään meidän sotit valmiiksi. Voi haittaa se tulisuus, kun se makuu on varmaan. Mua se haittaa alas. Okei, meillä on molemmille nyt harkat. Älä päästä sitä huuliin, se on aika ihan kirpeinen. Mitkäs kupit me otetaan? Kahvikupit. Kahvikuppeja. Onko se teekuppeja, niin? Kahvikupille. No niille. Onks hyvä tuoks? Ei. Hyy vittu. Okei, jos Vesa ei haittaa tulisuus. Ei. Pistetään sille vähän. Ootas tässä joku vammainen korkki. Se on varmaan ihan kauempa kuin... Älä sitä ota pois, herra jumala. Hyy vittu. Hyy helvetti. Laitetaan sullekin vielä vähän. Joo. Kuvassa haluat ensin maistaa. Kameramies kuvaa koko tilanteen, tiiäks niinku... Sieltä, no niin. Haluatko sä laittaa kurkuista? Joo. Okei. Okay. No on ihan lämpösiä vielä. Hyvin, se haittaa. Otetaan tää pois, tiedät, se haisee kavalla. Hyvin, tää on täällä, lähtee. Ei helvetti. Ei uskois. En kyllä, mä en kyllä. Herkku, eikö se ole herkku? Ja toinen haju hyvin. Suuhun vaan. En niin usko. Pistä. Siitä vaan. Okei, tästä lähtee chillisti kurkkuun. Chillisti. Ei tää maistu miltään. Sit vähän shottia alas sieltä niin pojat. Ei saada. Oota vähän kurkkaa lopetun. Jää kauhean makosta ja vesi. Ai helvetti. Okei. Ja vesi on ihan kauhean makosta. Haluaisitko sä maistaa siitä? Laitetaan tänne meidän shottien sekaan. Laitetaan shottien sekaan. Menee paremmin alas. Dipatkaa sen. Niin. Hyi helvetti. Vähän sitä molempi. Se on kurkut pois. Pohjanmaan kautta saa. Ah,
Haista sitä. Niin kun se tuli kato täyteen, tuli se. Tuli 10 minuuttia täyteen. Tuli vai? Tuli 10 minuuttia täyteen. Ja itselleen sitten 10 minuuttia. Joten uuden videon pistää. Okei. Jos ei mieti, että on aina se paha, niin tää on ihan hyvä. Pysä, suu hyvä, pojan pakautta. Haluatko sä kameran myös maistaa? Älä, tulee mun lähelle. Ainoa. Maistaa. Ainoa. Maistu kurkulta. Mikä tuli? Lämmin. Mä makuin ihan kauhean. Vittu, kun kurkku, keitetty kurkku, ei oo. Ei kyllä koskaan ollut mitenkään niinku herkkua. Miten kaikki ihan yhtä hyvin? Mua huolestuttaa pojat. Sä shottaat sen niinku sä sanoit. Joo, sä shottaat sen. Mä teen sen videon takia. Mut päivästä tulee sen jälkeen ihan hirveä. Se on ihan kauhean. Mä voin heittää sun kotti, jos on pakko. No tää kunnon kurkku. Ei mä. Mä voin heittää sun kotti, jos on tulee pakko. Kone kunnon kurkku. Mennään Tuomaksen kanssa ajeluun. Puolen tunnin päästä. Päinhan legit kurkku vaan. Tai mennäänkö nyt kattoo Tuomasta? Oota, pistä pausea. Pausea. Sehän sanoo. Ani, video jatkuu! Vesa, ootko sä valmis? Jee. Joo. Ehkä vain makuisit. Eiku joo. Jos ei se kuin chili, niin olisi hyvä. No, kun ei siellä ollu. Saatana Lidli, vittu. Saatana. Aha. Shots fired. Vittu, mä en pysty tähän. Sä ite sanot, että sä vedät se. Niin vedänkin. Vesa, vedätkö sä? Emme. Okei, mä otan tän tästä käyttöön. Niin paljon miksi? Mä saa olla jotain Vesan tietoksia. Ei, sä shottaat sen, etkä se ole ulos. Kun sä shotti, kun vedetään, suoraan vaan. Okei. Sitten kun se menee suuhun, niin heti vaan nielaset sen, niin se on pahin alalla. Ja sit mä laittaa. Sä et voi mennä sit enää takaisinpäin, niin sitten ei enää voi... Ei voi suuttuukaan enää. Kyllä mä vähän suutustun nyt itselläni. Se on vettä vaan. Vettä vaan. Ei kyllä pettä vaan. Vähän josta nenään päästä pidä kiinni kyllä. Tipa. Kokiista nuudeleista, ei saata. Se oli vielä paskempaa, hei. No tää on vielä kamalampaa. Eikö, se oli paskempaa. Se oli paskempää. No ketähän se kamalalta. Kuvittelehän jo... Ei helvetti. Otetaan videon pois vai jätäkö? Vittu! Se on kova! Kiitinkö katsoitte, että tilatkaa tän tyypin kanava täällä? Kävi hirveetä! Missä sä tiedät, miten lopettaa videot hyvin? Jaha, video jatkuu sittenkin. Tää iksutaan vessassa ihan. Tää helpottaa tää maito. Oliko se opettaja vai? Ei. Ensi kerralla olisi Nakin kanssa. Oho, mulla onko haava tullut käteen? Vedäänkö sä sotit ensi kerralla? No. En mä tiedä. Missä sitä on tullut? Oi saatana. Pojat,
Tilatkaa kanava. Mulla on hyvä kontentti. Ja opetetaan siihen.